vaihto 1-3. Sieltä vaihto 6-2. Vaihtuu 3-6. Vaihtuu 7-3. Mennään 3 eräpalloa. Pelataan ottelu toinen erä, Äijänen johtaa eri 1-0 ja sieltä 0-0. Yksi nolla. Thank you.
Vaihtuu 1-1. Vaihtuu 2-1. Vaihtuu 4-2. 5-2. Vaihtuu 3-7. Vaihtuu 8-3. Kymmenen kolme oikealta. Eräpallo. Eräijänen. Vaihtuu 1-0. Vaihtuu 1-2. Tasan 2. Kuusi kaksi.
kolme seitsemän. Seitsemän ottelu 3-0.